liikkumasta Huppunen, hyvät tuomisen harhaukset Huppunen, ja siinä on kohtalainen maalintako paikka, Huppunen ajautuu vain ohi maalin, Kauppinen ollaan hyvä kantti, laukaus lähtee, ja siinä on F-liigan ensimmäinen maali, FPC Turun osalta sen tekee Pyry Kauppinen, 3-14 on pelattu, tärkeä osuma kotijoukkueelle. Erinomainen on tuo Kauppisen kantti, ja nythän käyttää sitä parhaalla mahdollisella tavalla. 20. maali kaiken kaikkiaan Pyry Kauppiselle, härkä lempinimeä tottelevalle pelaajalle F-liigassa. 20. maali tulee FPC:n kannalta todella tärkeään paikkaan. Tähän on tärkeää saada hyvää alkua FPC:lle, mutta se alku on nopeasti kuitattu. Jani Kukkola tasoittaa yhteen 3.31 on pelattu. Ei mene kauaa tuosta FPC:n johtomaalista, kun puolustus uinahtaa. Toki näyttävästi myös rakennettu tuo maali. Huolman Tuominen antamassa paineen, Kauppinen tulee vähän myöhässä, Huolman pelaa hyvällä itseluottamuksella, Koistinen palloa ylös, Eklund maali edustalla, nyt on ylivoimahyökkäystä, hyvin nopean alla sen selvittää, Kauppinen nyt palloa vaan liikkeellä, tai sitten oma laukausta, ja näin myös Kauppinen tekee toinen osuma Pyry Kauppiselle tähän otteluun, FPC siirtyy ajassa 15.35, 2-1 johtoon, ja Pyry Kauppisesta on muodostumassa varsinainen kultakimpale, sarja nousijalla nyt, ja vie kotijoukkue jälleen johtoon. Sen kakkoskentällinen ehdottomasti oli se paras ryhmitelmä, se iski nuo molemmat maalit. Tämä ykköskentällinen ehkä vähän vielä haki niitä paikkoja, ajoituksia ja muita, vaikka tässä ehdottomasti potentiaalia on niin kuin myös Oliver Sillan päässä, joka tasoittaa ottelun, kun 14 sekuntia on toista erää mennyt. Eräviikingi tulee 2-2. Täydellinen nukahdus FPC puolustukselta. Oliver Sillanpää on siellä aivan yksin ja saman tien on sitten lukemat 2-2, terävä alku kyllä vierasjoukkueelta tähän toiseen erään. Mainintekopaikkoja syntyy ja on syntynytkin Hämäläinen. Hämäläinen pelaa huolimattomasti Eklund. Ja nyt Eklund ei jätä tuota paikkaa käyttämättä. Siinä jäätyy Hämäläinen alimpana miehenä pahasti. Alex Eklund tinttaa ensimmäistä kertaa tänään Eräviikingit johtoon lukemiin 3-2. 6-30 pelattu ottelun toista erää. Laaksonen hyvin pelaa siinä Ollikaisen kanssa ja ai mikä torjunnan ottaa jälleen Nemo Sipilä. Kyllä Nemo Sipilä on tänään ollut erinomaisessa vireessä ja sitten Sillanpää toisessa päässä iskee ottelun toisen maalinsa. Ja kahden maalin johto on myöskin samalla vierasjoukkueen. Siinä oli hyvin klassinen tilanne. Nemo Sipilä ottaa aivan gamesaver torjunnan siellä toisessa päässä ja sen jälkeen sitten ei montaa sekuntia mene. Oliver Sillanpää on paha teossa toistamiseen tänään. 35-20 on pelattu, kun Eräviikingit siirtyy kahden maalin johtoon. Tuomisen laukaisu. Koistinen. Eklund Koistinen ja 5-2 lukemat taululle. 2-33 on pelattu ottelun kolmatta erää. Siinä on näyttävästi rakennettu tuo paikka. Eklund tarjoilee ja siinä syntyy tietysti Koistisen liigauran avausmaali myöskin palloa talteen. Omaankin päätyy sitten enemmän, mutta siinä äsken oli Tenhonen aivan yksin tuolla maalin edustalla. FPC:n onni on se, että Lund ei tuota syöttövalintaa sitten tuossa kohtaa käyttänyt. Eklund ja näyttävästi Eklund pistää pallon häkkiin. Kuudennen kerran tänään Eräviikinkien osalta ja omalta osaltaan toisen kerran Eklund iskee toisen osumansa ja vie Eräviikinkit nyt 4 maalin johtoon. 9.25 on pelattu. Maalilta sitten kirja tuota eroa umpeen. Samoin sitten kun Eräviikinkit palloon pääsee, niin ja myöskin sinne askin on tullut Laitinen. Lund ja siinä on 7. maali ja taitaa viimeistään sitten tämä ottelu ratketa. Tuohon Lund näyttää siinä vastustamaton tähän maalintekotaitoaan ja tiet näin. Kun 3,5 minuuttia ottelua on jäljellä. Siinä mielessä sitten ehkä ei kuitenkin. Tämä on aiheellinen vihellys. Jalonen, hänkö vielä sitten ratkaisee. Viimeistään tämän ottelun kyllä Ossi Jalonen iskee maaliin. Näin 19.12 ajassa. Siirtyy vielä joukkueen 8-2 johtoon. Ei nyt ehkä ratkaisusta voida puhua. Kyllä kai sitten tuossa hiukan aikaisemmin on syntynyt. Joka tapauksessa Ossi Jalonenkin. Kirjataan nyt sitten tässä ottelussa maalintekijöiden sarakkeet. Keskustaa yrittää siinä sitten Huppunen vielä syöttöä tarjolla. 5 sekuntia jäljellä Ollikainen. Huppunen, Havia vielä tarjoilee Kauppiselle, mutta laukaus ei missään vaiheessa lähde näin. 8-2 loppulukema täällä kupittaan palloiluhallissa seisovat, kun ottelu on päättynyt. 8-2.